Luoteis-Venäjällähän on metsissä valtavat luonnonvarat ja ne on myös erittäin suuri mahdollisuus suomalaiselle biotaloudelle. No, nyt on tietenkin tämä päällä oleva Ukrainan kriisi, joka vaikeuttaa jossain määrin asioiden hoitoa, mutta jonain päivänähän sen kriisin on pakko ratketa. Ja silloin meidän pitää olla valmiina vielä laajentamaan sitä yhteistyötä, jota tänä päivänä tehdään. Ja no tietysti yksi varmaan tosiasia on se, että Venäjän markkinat tulee olemaan naapurimarkkinoita meille pitkälle tulevaisuuteen. Ja sehän tuo tietysti mukanaan sen, että ne on tietty potentiaali pitkällä tähtäimellä ja toisaalta ne on tietty riskikin samalla tähtäimellä. Eli kyllä tämmöiset dramaattiset muutokset tietysti vaikuttaa suuntaan ja toiseen. Se voi mennä ylöspäin, mutta tämä ei ole mikään kovin stabiili markkina, eli se voi tulla aika äkkiä sitten alaskin päin. Ja sen takia ehkä se tärkeä asia on se, että ollaan ikään kuin valmistuneita tai valveutuneita sen suhteen, että muutokset voi olla sitten aika nopeita ja joustavuus kyky joustavuuteen on hyvä säilyttää. No, Venäjä on oikeastaan väistämättä menossa kohden vaikeampia aikoja. Talouskasvu tulee hidastumaan ja siihen ei oikeastaan paljoakaan lääkkeitä Venäjän sisällä. Eli Venäjä on niin riippuvainen maailmanmarkkinoista ja nyt maailmanmarkkinat eivät vedä ja öljyn hinta on laskenut yllättävän paljon viime aikoina. Ja tämä tulee aiheuttamaan Venäjällä ei pelkästään taloudellisia ongelmia, vaan myös poliittisia ja yhteiskunnallista epävakautta. Jos nyt vaikkapa McDonald's, joka on joutunut tämmöisen tarkastusterrorin uhriksi vähän Venäjällä nyt, siellähän on säännökset semmoisia, että mikä tahansa ravintola voidaan laittaa kiinni heti, jos niitä noudatettaisiin pilkun tarkasti, että niitä sovelletaan erityisen valikoivasti tämän kriisin aikana ulkomaiseen kohtaan. Niin jos nyt päättäisiin vetäytyä kokonaan Venäjältä, mikä voisi olla ymmärrettävää, niin kyllähän se selvästi tässä ilmapiirissä niin venäläisten taholta aiheuttaisi sellainen reaktio, että okei, että on selvästi nyt amerikkalaisia, ne lähtee pois. Me ei olla samassa, että sanotaan, että suomalaisilla firmoilla on niin kuin kyllä mahdollisuus tavallaan liputtaa sitä, että me ei olla nyt niin kuin hätäisimpiä eikä myöskään samalla tavalla tämän vastakkainasettelun osapuolia, että me uskotaan, että voidaan jatkossakin tehdä bisnestä venäläisten kanssa ja jatkaa sitä siellä. Mutta sinänsä se on tietysti jokaisen yrityksen oma niin kuin strategiavalinta, että miten isossa roolissa Venäjä jatkossa on, ja mä en niin kuin missään nimessä halua semmoista väittää, että se olisi ainoa tapa kasvaa Suomesta kansainväliseksi. The key thing here to understand is that Russia is a country with very weak institutions and very strong corruption. So if you are comfortable to operate in a corrupt environment, I mean, you can be making good profits for your business for a while, but you will never be safe. No, Venäjä ei tee tätä ikään kuin hetken hurmiossa. Kyllä tämä on Kremlin pelikirjoissa sisäänkirjoitettu strategia. Venäjä on vanha sakin pelaamisen suurvalta, ollut sitä aina, on sitä taatusti myöskin nyt, ei kannata aliarvioida tässä suhteessa. Mutta että tämä toimintatapa valitettavasti rikkoo paitsi kansainvälistä oikeutta, niin myöskin Euroopan turvallisuusyhteistyöjärjestön keskeisiä arvoja ja periaatteita.